yhteiseksi tutkintoaineeksi hebrealaisepistolasta 12. luvusta loppuosa. Sen tähden ojentakaa teidän vaipuneet kätenne ja väsyneet polvenne, ja astukaat vilpittömät askeleet teidän jalvoillanne, ettei joku kompastuisi niin kuin ontuva, vaan paljon enemmän terveeksi tulisi. Noudattakaa rauhaa kaikkein kanssa ja pyhyyttä, paitsi jota ei yksikään saa Herraa nähdä. Ja ottakaa vaari, ettei joku Jumalan armosta tulisi pois, ettei joskus kasvaisi joku karvasjuuri, jotakuta vastahakoisuutta tekemään. Meillä on tänään kirkastussunnuntai. Det är förklarelsesöndag idag. Ja olemme saaneet kuulla jo kirkastussunnuntain saarnan, Vi har redan fått lyssna till förklarelsesöndagens predikan, jonka Lestadius on pitänyt silloin noin 150 vuotta takaisin. som Lestadius hållit ungefär för 150 år sedan. Me olemme siinä saarnassa kuulleet voimallisen Jumalan sanan. Och det har varit ett kraftigt gudsord som vi hört i predikan. Tuo Kristuksen kirkastuminen. Det här hur Kristus förklarades Hän on tuonut sen niin monella tavalla siinä esille. har han tagit fram på så många sätt där. Mutta erikoisesti sen, miten Kristuksen pitää kirkastua myös ristin päällä. Men framför allt det hur Kristus ska bli förklarad även på korset, Avatuissa haavoissaan. i öppnade sår. Ja varmasti meillä jäi mieleen myös, kun hän sanoi, Säkert kommer vi ihåg även det då han sa det. että se merkitsee sinulle katuvainen sielu, Att det betyder för dig ångrande själ, kun sinä saat sen armon, että nähdä hänet avatuissa haavoissaan ristillä. då du får nåden att se honom i öppnade sår på korset. Se merkitsee sitä, että sinun pitää tulla samankaltaiseksi. Det innebär att du ska bli likadan. Ja siinä hän puhuu kaikesta siitä, mitä Kristus pitkänä perjantaina sai osakseen. Och där talar han om allt vad Kristus fick till sin del på långfredagen. Siinä hän puhuu siitä häpeästä ja maailman pilkasta, Där talar han om dess skam och det världens hån, maailman ylenkatseesta. världens förakt. Ja kuinka Kristus ristiin naulittiin. Och det hur Kristus korsfästes. Ja niin myös sinunkin täytyy lihasi puolesta tulla ristiin naulituksi. Och så ska även du från ditt kötts sida bli korsfäst. Hän vei siis kaikki juuri siihen paikkaan, Allt förde han just till det ställe, missä Jumalan poika kirkastuu ihmiselle. där Guds son förklaras åt människan. Tuollaisen saarnan päälle on vaikea alkaa puhumaan, Efter en sådan här predikan är det svårt att börja tala. jossa on koko meidän uskomme perustukset tuotu esille. Efter en predikan där hela vår tros grunder har tagits fram. Paremminkin tuntuisi, että jos jäisimme miettimään kaikkia, mitä hän on siinä sanonut. Hellre tänker man att om vi började tänka efter allt det som han sagt där. Mutta tässä on kuitenkin luettu vielä hebrealaiskirjeistä. Men det har ändå lästs från Hebreerbrevet. Ja toivon, että löytyy esirukoilijoita, Och jag hoppas att det finns förbedjare. sillä kaikki on kuitenkin Jumalan kädessä. Allt är ju ändå i Guds hand. Jos hän ei tahdo antaa, niin ei ole mitään jakamista. Vill han inte ge så har vi ingenting att dela ut. Mutta jos hän näkee täällä sellaisia sydämiä, Men ser han här sådana hjärtan jotka odottavat ja kaipaavat vieläkin Jumalan sanasta, som väntar och längtar efter i Guds ord. sielullensa voimaa ja lohdutusta, Efter kraft och tröst i sin ja själ. sitä valkeutta monenlaisiin kysymyksiin, mitä meidän edessä on. Och efter ljus i de många frågor som man har framför sig. Hebrealaiskirje on erikoinen kirje. Hebreerbrevet är ett besynnerligt brev.
Se on aina otettava huomioon, kun hebrealaiskirjettä luetaan ja tutkitaan, Det ska man alltid ta i akt då man läser och rannsakar Hebreerbrevet. että se on kirjoitettu aivan erikoisiin olosuhteisiin. Att det har varit helt speciella förhållanden vilka det har skrivits. Oma vanhurskaus oli saanut hebrealaisten keskuudessa niin suuren vallan, Egenrättfärdigheten hade fått så pass stor makt bland de hebreiska kristna. että monet olivat jo Kristuksen kieltäneet turhana pois Att många hade förnekat Kristus bort som fåfäng ja uskoivat ja opettivat niin, että ihmisessä se on itsessään. och trodde och undervisade så att det är människan själv. Miten ihminen onnistuu lakia pitämään ja monenlaisia säännöksiä? Hur människan lyckas hålla lagen och mångahanda förordningar. Ja näistä kirjoittaja sanookin, että heitä on enää mahdoton parannukseen uudistaa. Om dessa säger ju författaren att det är omöjligt att förnya deras bättring. Jotka näin ovat Kristuksen veren jaloillansa tallanneet Som på så sätt trampat Kristi blod under sina fötter ja armon henkeä pilkanneet. och försmädat nådens ande. Ja niin kuin vanha luoma aikanaan joskus sanoi, Och som den gamle Luoma i sin tid någon gång sade, että on mahdoton uudistaa parannukseen sitä ihmistä, att det är omöjligt att förnya den människans bättring joka on Kristuksen pois hyljännyt. som har förkastat Kristus. Tällaiseen tilanteeseen on kirjoitettu siis tämä kirje. Till ett sådan situation har detta brev skrivits. Hebrealaiskristityitä rasitti kovasti vuosisatojen aikana saadut opetukset. Hebreiska kristna var besvärade av undervisning som man hade fått i århundraden. Kun oli opetettu aivan niin kuin omasta kämmenestään kristillisyyttä imemään. Ja man hade undervisat liksom att man ska suga kristendomen från egen hand. Sellaistahan se oli opetus silloin, kun Kristus tuli tänne maan päälle. Sådan var ju undervisningen då Kristus kom hit på jorden. Ja siksi se oli tullut koko kansalle rasitukseksi. Och därför hade det blivit till besvär för hela folket. Oli vaikea luopua siitä, mitä niin kauan oli opetettu. Det var svårt att avstå från det som man hade undervisat så länge. Ja kyllähän se tietysti niin on, Och säkert är det ju så. että se mitä ihminen joutuu paljon kuulemaan ja oppimaan, Att det är människan måste mycket höra och lära sig. siitä on vaikea päästä eroon. Det är svårt att avstå från det. Kyllähän se meidän kristittyjen keskuudessakin on tänäkin aikana sillä tavalla, Det är ju så bland oss kristna också nu för tiden. että monet vanhemmatkin ovat jättäneet lapsillensa ikävän perinnön. Att många föräldrar har lämnat ett tråkigt arv åt sina barn. Kun he eivät ole luottaneet kristillisyyteen ja siihen Jumalan sanaan, joka saarnataan, När de inte har litat på kristendomen och det Guds ord som har predikats, vaan ovat eri mieltä kantaneet utan burit ett annat sinne ja sitä opettaneet. och undervisat det. Ja vanhemmat ovat aina niin lähellä omia lapsiaan Föräldrarna är alltid så nära sina barn ja myös lastenlapsiaan, och sina barnbarn että ristiriidat jäävät kannettavaksi. att konflikterna förblir att bäras. Siksi se on niin tärkeää, Därför är det så viktigt että meillä olisi sellainen luottamus ensiksikin kirjoitettuun Jumalan sanaan, att vi skulle ha ett sådant förtroende till att börja med till skrivet Guds ord. nimenomaan siihen Jumalan sanaan, joka on Raamattuun kirjoitettu. Framförallt till det Guds ord som står skrivet i Bibeln. Ja sitten myöskin luottamus siihen Jumalan sanaan, Och även förtroende till det Guds ord joka saarnataan tämän kirjoitetun Jumalan sanan perustalla. som predikas i enlighet med det skrivna Guds ord. Ei silloin pääse tulemaan horjumisia. Då man kan inte vackla. Mutta heti jos aletaan perustamaan siihen, mitä joku ihminen joskus on sanonut Men börjar man grunda på det att vad någon människa någon gång har sagt tai kirjoittanut, eller skrivit, silloin alkaa tulla niitä ristiriitoja. då börjar det uppstå konflikter. Sillä on sanottu monenlaista monissa eri koettelemuksissa, Det har sagts mångahanda saker under olika prövningar samoin kuin kirjoitettukin, och likaledes skrivits ja monina eri aikoina. under olika tider. Mutta nyt me sellaisina kristittyinä
Men vi nu som sådana kristna, joiden on elettävä tämän päivän maailmassa, som måste leva i den nutida världen, ja kuitenkin siitä vuosituhansien vanhasta Jumalan sanasta kiinni pitäen, och det till trots hålla fast vid det århundraden gamla Guds ord, on tälläkin hetkellä nöyränä asetuttava kuuntelemaan ja tutkimaan, måste vi även denna stund ställa oss ödmjuka till att lyssna till mitä tämä Raamatun kohta meille sanoo. vad detta Guds ord ställe säger åt oss. Tässä meidän jokaisen on tultava pienelle paikalle. Var och en måste bli liten på det här. Omat ajatukset ja mielipiteet, ne on hyljättävä, Egna tankar och åsikter ska förkastas, etteivät ne veisi meitä harhaan. så att de inte skulle få vilseleda oss. Ja on niin kuin kaksin käsin tartuttava Jumalan sanan totuuteen. Och man måste liksom med bägge händer ta fast vid Guds ords sanning Ja siitä pidettävä kiinni. och hålla fast därvid. Ensimmäiset sanat tekstissämme. De första orden i våran text. Sen tähden ojentakaa teidän vaipuneet kätenne ja väsyneet polvenne. Alltså, stärke maktlösa händer och vacklande knä. Kädet tarkoittavat töitä, jotka tulevat sydämen uskosta. Händerna menar de gärningar som kommer av hjärtans tro. Jalat tarkoittavat tietysti meidän vaellustamme. Och med knän menar man våran vandring. Hän käskee niin kuin ryhdistäytymään. Han ger liksom orsak att skärpa sig. Mehän tiedämme, että jos meidän kätemme väsyvät jossakin työssä, Vi vet ju att om våra händer blir trötta i någon verksamhet, usein ne väsyvät, jos käsien tekemä liike on pitkän aikaa samanlaista. de blir trötta ofta om rörelsen som händerna gör är lång tid likadan. Tiedämme, että ojentamalla käsiämme ja leputtamalla niitä, Vi vet ju att genom att sträcka sina händer och låta dem vila, ne saavat aivan niin kuin uutta voimaa. så får de liksom ny kraft. Ja voimme taas jatkaa tekemäämme työtä. Och vi kan fortsätta göromålet vi gör. Ja niin myös väsyneet jalat. Och samma sak är det med trötta knän. Kun ne saavat vähän lepoa ja niitä vähän oikaistaan, Då de får vila och man sträcker på benen, taas voidaan ottaa hyvinkin voimakkaita ja teräviä askeleita. kan man ta igen starka och skarpa steg. Ja hän jatkaakin, astukaa vilpittömät askeleet teidän jaloillanne, ettei joku kompastuisi niin kuin ontuva, vaan paljon enemmän terveeksi tulisi. Gör en räta stigar för era fötter så att den fot som haltar icke vrides ur led utan fast mer bliver botad. Tässä kohdassa meidän sopii muistaa, Här gäller det att komma ihåg että Jumala näkee kaikki meidän ajatuksemme ja aikomuksemme. att Gud ser alla våra tankar och vad vi har tänkt. Hän tuntee täysin meidän sydämemme. Han känner fullständigt till våra hjärtan. Ihmisiltä me voimme peittää aika paljonkin. För människor kan vi dölja ganska mycket. Me voimme näytellä joskus hyvinkin alennusta ja nöyryyttä. Vi kan skådespela förnedring och ödmjukhet. Mutta kun tulee todellinen koettelemus vastaan, Men då det kommer en verklig prövning emot, silloin voi käydäkin niin, että ei sitä olekaan sitä nöyryyttä ja alennusta. så kan det hända att man inte heller har någon ödmjukhet eller förnedring. Me voimme puhua paljon sellaista, mitä emme todellisuudessa ajattele. Vi kan tala mycket sådant som vi inte i verklighet tänker. Meillä voi olla sellaisia pyrkimyksiä, jotka me voimme peittää. Vi kan ha sådana strävanden som vi kan dölja. Mutta Herra näkee kaikki. Men Herren ser allt. Jos kenenkä, niin meidän kristittyjen pitäisi muistaa aina se, Om någon, så vi kristna ska alltid komma ihåg että me olemme Jumalan edessä aivan julki ja paljaat. att vi är framför Gud helt blotta och nakna. Ja siksi vilpilliset askeleet kostautuvat. Och därför blir späkiga steg, de liksom hämnas. Kirjoittajan mukaan vilpillisiä askeleita ottava Enligt den författaren, den som tar ouppriktiga kompastuu niin kuin ontuva. hans fot vrides ur led. Se saattaa tapahtua niin monella tavalla. Det kan ske på många sätt. Jumalan sana tässä kohdassa on meitä jokaista varoittava.
Guds ord varnar här på detta ställe oss envar. Tämä on nyt sitä parannussaarnaa, jota kristityt erikoisesti tarvitsevat, Det här är nu det bättringspredikan som de kristna i synnerhet behöver. joka varoittaa meitä, Som varnar oss. ettei tulisi kompastuksia ja lankeemuksia. Så att ingen skulle liksom halta. Eller halka. Ja tämä juuri sillä tavalla meitä varoittaa, Och på så sätt varnar han oss. ettemme erehtyisi ajattelemaan Att vi inte skulle ta miste till att tänka. Jumalasta niin, Om Gud så. ettei hän kaikkia tiedä. Att inte vet han allting. Siinä on vaara vielä meillä kristityilläkin, Den faran finns även för oss kristna. että me muodostamme Jumalasta oman käsityksen. Att vi bildar egen bild av Gud. Me voimme ajatella, että Jumala on joissakin ulkonaisissa, pienissä, mitättömissä asioissa äärettömän tarkka. Vi kan tänka att Gud är mycket noggrann i några yttre, mycket små saker. Että hän aivan niin kuin kyttää, että jos tuo ihminen tekisi jotakin virhettä, Att han liksom hela tiden rannsakar på människan om hon skulle råka göra något fel. että hän on sellainen Jumala, että hän on tarkasti katsomassa, että minkälainen tuo vaatekappale esimerkiksi on, mikä on ihmisen päällä. Att han liksom hela tiden noggrant ser på hur klädstycket som människan har på sig. Ja onko se vaatekappaleen malli nyt varmasti niin ja niin paljon vanhanaikainen. Är klädstycket så gammalmodig? Minä en tarkoita sitä, etteikö yksittäinen pukeutuminen olisi kaikkein kauneinta, mitä voi olla. Jag menar inte att en enfaldig och enkel klädedräkt inte skulle vara den vackraste som kan finnas. Mutta varmaa on, että jos me jonkun vaatekappaleen muodon otamme joksikin uskon kappaleeksi, Men säkert är det att om man tar det där liksom klädstyckets form till något tronstycke, niin silloin olemme samalla tiellä kuin nämä hebrealaiset. då är vi på samma väg som dessa hebreerna. Sillä heillä oli nimenomaan erittäin paljon ihmisten laatimia sääntöjä. Till de hade många sådana stadgar som människorna hade kommit på. Sitten hän jatkaa, noudattakaa rauhaa kaikkeen kanssa ja pyhyyttä. Ilman sitä ei yksikään saa Herraa nähdä. Faren efter frid med alla och efter helgelse. Utan helgelse får ingen se Herren. Tämä terveellinen parannussaarna jatkuu. Denna sunda bättringspredikan fortsätter. Se aivan niin kuin kysyy nyt meiltä jokaiselta. Den liksom frågar oss envar. Onko sinulla nyt rauha kaikkien ihmisten kanssa? Har du nu frid med alla? Autuuden tuntomerkeissä, 6. tuntomerkissä, Salighetskännetecken, den sjätte kännetecknet. jonka olemme aina niin uskoneet, että sillä kohdalla juuri tapahtuu vanhurskauttaminen. Som vi alltid har trott att just där sker rättfärdiggörelse. Kun uskolla ihmissydän puhdistetaan, Då hjärtat rengörs med tron. jota ihmissydäntä ei mikään muu voikaan puhdistaa kuin usko. Vilket alltså människohjärtan inget annat kan rengöra än tron. Usko, joka perustuu Herran Jeesuksen sovintovereen. Tron som grundar sig på Herrens Jesus försoningsverk. Sillä Jeesuksen Kristuksen veri puhdistaa meidät kaikista synnistä. För Kristi blod rent tvår oss från all synd. Seuraavaksi tuntomerkiksi sanoo vapahtaja. Som nästa kännetecken räknar upp frälsaren. Autuaat ovat rauhan tekijät, sillä he saavat nähdä Jumalan. Saliga är de fridsamma, ty dem skola se Gud. Ja kuinka tärkeää olikaan silloin sillä hetkellä, Hur viktigt var det inte då? kun sydän tuli uskolla puhdistetuksi, För hjärtat blev rengjord med tron. että minulla on rauha myös kaikkien ihmisten kanssa. Att jag har frid med alla människor. Silloin oli aivan sydämellinen halu sovittaa kaikki. Då hade man hjärtlig lust att försona allt. Jos oli jotakin ihmistä vastaan rikkonut. Om man hade brutit mot någon människa. Vieläpä sellaisissakin asioissa, missä oli jonkun ihmisen kanssa ollut samassa synnissä. Till och med i en sådan sak där man hade varit i samma synd med någon människa. Tuli sydämellinen halu tehdä rauhaa ja tehdä sovintoa. Fick man den hjärtliga lusten att fara efter frid. Jopa maksaa väärin tekojansa. Till och med betala för sina. Sellaisiakin, jotka koskaan eivät mitenkään valkeuteen tulisi. Till och med för sådana missdåd som aldrig skulle komma till ljuset. Ja mistä tämä kaikki tuli?
Och varifrån kom allt detta? Me osasimme uskoa yksinkertaisesti. Vi kunde tro enfaldigt. Ja oli niin valtavan suuri asia, kun synnit oli anteeksi annettu. Och det var så enormt stor sak att synderna var förlåtna. Mutta kuinkas on nyt? Men hur är det nu? Niin kuin äsken sanoin. Som jag sa det nyss. Me voimme tehdä itse itsellemme kysymyksen. Vi kan ställa frågan för oss själva. Olenko huolehtinut siitä, että on rauha kaikkien ihmisten kanssa? Har jag tagit omsorg på att jag har frid med alla människor? Vai onko tässä rukoushuoneessa joku sellainen, jota kohtaan minä tunnen? Ehkä vihaa, anteeksi antamattomuutta. Eller finns det här i bönhuset någon gentemot vilken jag känner hat eller oförlåtande hjärta? Sydämen kovuutta ja kylmyyttä. Hjärtats hårdhet och kallhet. Meitä voi olla monta tässä rukoushuoneessa sellaisia, jota tämä Jumalan sana ottaa kiinni. Det kan finnas många sådana här i bönhuset som detta Guds ord tar fast. Mutta siinä, missä parannuksen sana kuuluu, Men där bättringens ord hörs, siinä meidän on vaikea taivuttaa vanhan Aatamin niskaa. där är det svårt att få gamla Adams nacke att böjas. Sillä vanha Aatami tahtoisi kulkea niin leveästi, että tätä elämäntietä. Eftersom gamle Adam ville vandra så brett på livets väg. Kyllä vielä siinä, missä parannussaarna koskettelee selvästi muita ihmisiä. Där då bättringspredikan berör riktigt tydligt någon annan människa. Siinä missä itse tietää, että minä olen vapaa. Där man själv känner att man är fri. Esimerkiksi juuri kaikkia sitä, mitä tuolla maailmassa on vaikka kuinka paljon. Till exempel just allt det som finns i världen hur mycket som helst. Ja sitten monenlaista, mitä näkee omilla silmillään. Och mycket sådant som man ser med egna ögon. Kyllä silloin on sydän levollinen. Då är hjärtat i ro. Mutta kun tämä parannuksen sana tulee meidän omaa sydäntämme kohti. Men då bättringspredikan kommer emot oss, mot våra hjärtan. Minä voin sen sanoa aivan omasta kokemuksesta. Jag kan säga av egen erfarenhet. Että ei se aina niin hyvältä tunnu. Inte gör det alltid så, men det känns inte alltid så lätt. Ja sen olen myös kokenut. Och det har jag också erfarit. Että jos tämän sanan tekijäksi tullakseen Att om man, för att bli ordets görare, pitäisi mennä jonkun ystävän luokse borde gå till någon vän ja tunnustaa och bekänna kärsimättömyyttä, vihaa, pahoja puheita otålighet, hat, onda tal, ja ehkä jotakin valhettakin. kanske något lögn också. Silloin tulee vastaan vanhan kristityn kunnia, saarnaajan kunnia ja monta muuta kunniaa. Då kommer emot en gammal kristens ära och predikantens ära och många andra också. Ja kuitenkin tänä päivänä meille kaikille tässä on Jumalan sanan kehoitus. Men ändå finns det här en Guds ords uppmaning för oss. Tämä ei ole ilmasta otettu, tämä on tätä pyhää Raamattua. Den har inte tagits från luften utan den hör till den heliga skriften. Noudattakaa rauhaa kaikkien kanssa. Faren efter frid med alla. Edesmennyt Gunnar Jönsson, Den hedangångna Gunnar Jönsson, ja jonka Jumala tähän kristillisyyteen oli valmistanut työmieheksi juuri sellaiselle ajalle, och som Gud hade berett i denna kristendom som arbetare just under en sådan tid, jolloin niitä lahjoja ehdottomasti tarvittiin. där man ovillkorligen behövde dessa gåvor. Hän sanoi joskus tästä paikasta puhuessaan, Någon gång då han talade om detta ställe sade han: että emme ole oikeat rauhantekijät silloin, Vi är inte de rätta fridstiftare då, jos me menemme niiden kristittyjen luokse, om vi går till de kristna, joiden kanssa meillä ei ole mitään, med vilka vi inte har något, mutta väistämme sen, jonka kanssa jotakin on. och undviker den med vilken man har något. Oikeat rauhantekijät olemme silloin, Vi är de rätta fridsstiftarna då, kun menemme tekemään parannusta vioistamme juuri sille ihmiselle, jota vastaan olemme jotakin tehneet. då vi går och gör bättring för våra fel, just till den människan emot vilken vi har gjort något. Mutta jos me ajattelemme, Men tänker vi så, että meillä on oikeus parjata ja meillä on oikeus valehdella, att vi har rättighet att baktala och vi har rättighet att ljuga, ja meillä on oikeus pahaan huutoon saattaa jotakin ihmistä, och vi har rättighet att ge dålig bild om någon människa, sillä hetkellä jo olemme täysin poissa Raamatun sanasta. då är vi
i den stunden är vi helt borta från skriftens ord. Olemme ottaneet aivan omat oikeudet käsiimme. Och vi har tagit rätten i våra egna händer. Ja jos me sellaisena sitten pidämme itseämme parhaana kristittynä, Och om vi då håller oss själva vara de bästa kristna, sanoisin, että silloin hebrealaiskirja niin alusta loppuun olisi hyvää luettavaa. då skulle Hebreerbrevet från början till slutet vara mycket hälsosamt att läsa. Mutta tässä on myöskin toinen puoli vielä tässä asiassa. Men saken har en annan sida också. Hän sanoi, että ilman sitä emme saa nähdä Herraa. Det står att utan helgelse får ingen se Herren. Autuaat ovat puhtaat sydämestä, sillä he saavat nähdä Jumalan. Saliga är de renhjärtade, ty de skola se Gud. Saimme tuntea ja nähdä armollisen Jumalan, Då fick vi se den barmhärtiga Guden, joka armahti ja antoi kaikki anteeksi. som förbarmade och förlät allt. Nyt saattaa ollakin niin, Nu kan det vara så että me joudumme paljon valittamaan sitä, att vi måste klaga mycket däröver. että tämä kristillisyys ei enää anna sitä, mitä se ensiksi antoi. Att kristendomen inte ger samma som det Ei gav ole, först. ei ole enää sellaisia armon tuntemisia. Man har inte likadana nådekänslor numera. Ei ole enää sellaista hengellistä elämää kuin ennen oli. Inte likadant andligt liv som man förut hade. Ja tässä vaiheessa moni ihminen alkaa hakemaan vikaa kristillisyydestä. Och i detta skede börjar många människor söka fel från kristendomen. Vika on siinä, että ei enää saarnata niin kuin ennen saarnattiin. Felet är där att man inte predikar på samma sätt som man förut predikade. Ja usein sanotaan, Ofta säger man, ei enää saarnata parannusta niin kuin ennen saarnattiin. man predikar inte bättring numera på samma sätt som Ja förut. usein tuodaan juuri se, miten ulkopuolisista asioista saarnattiin. Ofta tar man fram det hur man talade om de där yttre sakerna. Ja vaikka niistäkin tänäkin päivänä saarnataan. Och det, fast man predikar om dem också. Mutta jostakin täytyy löytää vikaa. Men om man ska söka fel någonstans, Siihen omaan kuivuuteen ja kylmyyteen. till det egna torrheten och kallheten. En minä puhu tätä ainoastaan muille. Inte talar jag det enbart åt andra. Puhun omien kokemusten mukaan. Jag talar i enlighet med egna erfarenheter. Mutta jos oikein tämän Jumalan sanan mukaan tätä asiaa tutkitaan, Men rannsakar man denna sak i enlighet med detta Guds ord, niin se voi olla tämän kuivuuden syynä se, det kan hända att orsaken till denna torrhet är että kun on niin paljon sellaisia kristityitä ja varsinkin sellaisia saarnaajia, att det finns så många sådana kristna och sådana, i synnerhet sådana predikanter joista ei voi pitää ja joihin ei voi luottaa. som man inte vill tycka om och inte lita på. Se tulee aivan niin kuin yhdeksi raskaaksi kuormaksi omalle sydämelle. Det blir liksom en tung börda på eget hjärta. Ja toisaalta sitten kaikki se, mitä on tullut tässä hengessä tehdyksi. Och från andra sidan allt det som man gjort i denna ande. Mutta ilman sitä, että on rauha kaikkien ihmisten kanssa. Men utan att ha frid med alla människor Tämän kirjoittajan mukaan ei saa nähdä Herraa. får man inte enligt denna författare se Herren. Ei saa tuntea omalla sydämellään armollista ja laupiasta Jumalaa. Får man inte känna den nådiga och barmhärtige Guden på sitt eget hjärta. Sitten hän jatkaa vielä, että ottakaa vaari, ettei joku Jumalan armosta tulisi pois. Och sen till att ingen går miste om Guds nåd. No tässä tehtävä annetaan nytkin meille kaikille. Nu får vi en uppgift, vi alla. Pitää huoli siitä, ettei kukaan ihminen joutuisi pois Jumalan armosta. Ha omsorg om att ingen människa skulle gå miste om Guds nåd. Millä tavalla ihminen voi joutua Jumalan armosta pois? Hur kan en människa gå miste om Guds nåd? Yksinkertaisesti sillä tavalla, Helt enkelt på ett sådant sätt ettei hän enää tunne syntejään. att hon inte mera känner sina synder. Ei ole mitään armon tarvettakaan, Man behöver inte heller någon nåd. kun tulee hyväksi kristityksi. När man blir en god kristen. Ja se on niin salaperäinen ja kavala tuo vihollinen. Och fienden är så listig och mystisk. Sillä on niin monenlaisia keinoja. Den har så många handa knep. Muistuu mieleen tässä vanhan Erikssonin sanat Lahden juhannuskokouksessa. Här kommer jag ihåg gamle Erikssons ord i midsommarsamlingarna i Lahtis. Muistelen, että vuosiluku oli 63 tai 62. Jag vill komma ihåg att det var år 1962. Kun hän
hyvin voimakkaasti, niin kuin hänellä tapa oli, niin saarnassaan sanoi. Ja han sa det mycket kraftigt som han brukade. Että jos me ainoastaan maailman koreudesta ja maailman muodosta saarnaamme, Predikar vi enbart om världens grannlåt och världens väsen, niin se saattaa tulla yksisilmäinen kristillisyys. så kan det bli enögd kristendom. Kateus ja ahneus ja kunnia ja monet muut vaikutukset. Avund och girighet och ärelystnad och alla andra verkningar. Ne saavat rauhassa meissä tehdä työtään. Får arbeta i lugn och ro hos oss. Ja se on kyllä tosi. Och det är nog sant det. Lestadius myös eräässä saarnassaan sanoo, Stadius säger också i en predikan että se on ihmiselle helppo att det är lätt för en människa panna pois koreus ja maailman muoto. att bortlägga Mutta grannlåt och världens väsen. mihinkäs panet ne perkeleet, jotka on omassa lihassa ja veressä? Men vart ska du med de djävlar då som du har i eget kött? Ja yksinkertaisesti ajattelen tästä kohdasta. Och helt enkelt om man tänker på detta ställe. Mutta taitaa olla liian yksinkertainen ajatus. Men kan hända det allt för enkelt. Että jos pidetään huoli siitä, että Jumalan sana niin saarnataan, Att om man tar akt på det, att Guds ord predikas på så sätt, ettei mitkään vaikutukset ihmisessä pääse saamaan rauhaa, att ingen verkning i människan får vara i lugn och ro, vaan että todella synti sanotaan synniksi kaikissa niissä asioissa, joissa Jumalan sana sen näyttää. utan att synd sägs vara synd i alla de ställen som Guds ord säger det. Mehän tunnemme varsin hyvin jokainen noista 10 käskystäkin ne aina sinne 6. käskyyn asti. Vi känner ju mycket väl de 10 buden ända till den 6. Kyllä ne meillä on hyvin mielessä. Dem kommer vi mycket väl ihåg. Mutta kuinkahan on sitten, kun mennään siitä eteenpäin? Men hur är det månne de man fortsätter därifrån framåt? Taitaa olla niin, että me kristitytkin hyvin vähän muistamme niitä käskyjä. Kan hända att även vi kristna kommer mycket lite ihåg de återstående buden. Ja kuitenkin se parannussaarna, joka meille kristityillekin saarnataan ja täytyykin saarnata, Men ändå, den bättringspredikan som predikas och måste predikas åt oss kristna. perustana on kuitenkin tämä, jonka hän on käskyissänsä ilmoittanut, eli Jumalan tahto. Grunden är Guds vilja som han har uppenbarat i dessa bud. Näitähän juutalaiset sanoivat vähimmiksi käskyiksi. Dessa sade ju judarna vara de minsta buden. Sen tähden, että ei juutalaisillakaan ollut halua näitä käskyjä niin paljon noudattaa. Eftersom judarna inte heller ville följa dessa bud så mycket. Ei se ollut heille niin tärkeä esimerkiksi tuo 8. käsky. Det 8:e budet var inte så viktigt för dem. Että älä sano väärää todistusta lähimmäisestä. Att ge inte falskt vittnesbörd om din nästa. Ja samoin myöskin ne muut käskyt, Och på samma sätt även andra. joissa on pääpaino siinä, mitä meidän lihassamme ja veressämme on. Där huvudstycket är det vad som finns i vårat kött och blod. Niitä vaikutuksia, joita vastaan meidän tulisi aina olla sodassa. De verkningar mot vilka vi ständigt borde vara i strid. Ja se on, kun parannussaarna on se, jossa sanotaan, mitä synti on. Och då bättringspredikan är den där man säger vad synden är. Se voi olla joskus jollekin vähän yllättävää, Kan det vara liksom överraskande för någon? kun otetaan se meidän lihallinen sydän oikein niin kuin käänneltäväksi ja näyteltäväksi. För man tar vårt kötsliga hjärta för att riktigt liksom rannsakas och vändas. Mitä kaikkia vaikutuksia siellä on. Vad det finns för verkningar där. Ja jos ne vaikutukset saavat mennä siellä rauhassa eteenpäin, Och får de där verkningarna där arbeta i lugn och ro. niin käy niin kuin tässä sanotaan, ettei joskus kasvaisi joku karvas juuri jotakin vastahakoisuutta tekemään, ja monta sen kautta tulisi saastutetuksi. Går det som man här varnar, att ingen giftig rot skjuter skott och bliver till fördärv, så att menigheten därigenom bliver besmittad. Kuinka monta kertaa onkaan esimerkiksi ahneus tullut karvaaksi juureksi? Hur många gånger har inte girigheten blivit en giftig rot? Kuinka monta kertaa onkaan kateus tullut karvaaksi juureksi? Hur många gånger har inte avunden blivit en giftig rot? Ahneus on sellainen, niin kuin vanha Juho Hirvonen sanoi, että siitä on vielä jotakin hyötyä. Girigheten är, som gamle Juho Hirvonen sa det, sådant att man har något gagn därav. Että ihminen koittaa ainakin koota maallista omaisuutta. Att
Människan försöker därmed få timliga ägodelar åt sig. Mutta anteeksi lapsi synnit Jeesuksen nimessä ja kalliissa sovintoedessä. Mutta kateudesta hän sanoi, että se on sellainen, että se vaan kalvaa ja kalvaa ihmistä. Men om avundelse sade han att det är sådant att det bara gnagar och gnagar människan. Ja saa ihmisen tekemään kohta mitä hyvänsä. Och får människan göra nästan vad som helst. Eikä anna mitään. Och ger ingenting. Kun nyt pidetään huoli siitä, ettei kukaan tulisi Jumalan armosta pois. Då vi tar akt på det att ingen går miste om Guds nåd. Silloin on kysymys siitä, että Jumalan sana saarnataan niin kaikilta puolilta. Då är det frågan om att Guds ord predikas på så sätt från alla sidor. Meillä on jokaisella joku pieni lahja. Vi var och en har någon ringa gåva. Meillä ei ole kenelläkään mahdollisuutta saarnata niin monelta puolelta Jumalan sanaa. Ingen av oss har möjlighet att predika Guds ord från så många håll. Koska Jumala on rakkaudessaan katsonut, että ei hän voi yhdelle ihmiselle kovin monia lahjoja antaa. Ty Gud i sin kärlek har sett att han inte kan ge så många gåvor åt en och samma människa. Mutta ne lahjat yhdistettynä, Men de här gåvorna förenade, siitä syntyy kokonaisuus. då bildas det en helhet. Ja silloin sanan julistajat myöskin tarvitsevat ja tuntevat tarvitsevansa toinen toisiaan. Då behöver och känner sig behöva ordets förkunnare varandra. Mutta varma on myöskin se, Men det är också säkert että jos me lähdemme ohi niiden lahjojen, mitä meillä itse kullakin on, att om vi börjar gå förbi de gåvor som vi envar har työtä tekemään, och arbeta, niin ei se onnistu. det lyckas inte. Vain sillä osalla, mikä on annettu. Enbart med den delen som man har fått. Ja sen tähden se on turha vaatia, Därför är det onödigt att kräva että jonkun saarnaajan pitäisi ymmärtää ja osata saarnata kaikista asioista. att någon predikant borde förstå och kunna predika om varje sak. Hän sanoi, että näin tulee monta saastutetuksi. Han säger att menigheten, eller som det står på finska, många blir besmittade. Jos ihminen joutuu pois Jumalan armosta. Om människan går miste om Guds nåd. Elikä tulee omavaraiseksi kristityksi. Eller blir en kristen som kommer till rätta med egna ägodelar. Ja tässä otetaan vielä Esau esimerkiksi. Och man tar Esau till exempel om detta. Ettei joku olisi huorin tekijä, eli jumalaton niin kuin Esau, joka yhden aterian tähden myi pois esikoisuutensa oikeuden. Sillä te tiedätte, että koska hän sitten tahtoi periä siunausta, tuli hän hyljätyksi. Sillä hän ei löytänyt yhtään parannuksen sijaa, vaikka hän sitä kyyneleillä etsi. Som det står, sen till att ingen är en otuktig människa eller ohelig så som Esau, han som för en enda maträtt sålde sin förstfödslorätt. I veten ju att han och sedermera blev avvisad när han på grund av arvsrätt ville få välsignelsen. Han kunde nämligen icke vinna någon ändring fastän han med tårar sökte därefter. Tämä Esaun kohtalo oli kova kohtalo. Esaus dåd var en olycklig händelse. Sillä hänellä oli sekä veli että äiti, jotka pettivät häntä kovasti. Eller Esaus öde, eftersom han hade ju både broder och moder som svek honom ordentligt. Hän joutui kärsimään suoranaista epäoikeudenmukaisuutta. Han hamnade och lida riktigt orättvisa. Hänen heikkoutensa tosin oli se, että hän piti esikoisuusoikeutensa halpana. Hans svaghet var ju andra sidan det att han föraktade sin förstfödslorätt. Hänen väsyneelle ja nälkäiselle miehelle riitti, kun hän sai kerran syödä vatsansa täyteen. För en hungrig och trött man räckte det då han fick äta sig mätt en gång. Mutta se sitten, että hän todella näki vain vaivaa veljensä synneistä. Men det att han enbart hade omsorg om sin broders synder, Se ei häntä pelastanut. det hjälpte inte honom. Hänellä oli viha sydämessä. Han hade hat i sitt hjärta. Ja hän vannoi, että hän tappaa veljensä. Och han svor att han ska dräpa sin bror. Ja minkäänlaisten moraalisten lakien mukaan Och enligt inga moraliska lagar ei ole minkäänlaista puolustamista Jaakobissa. kan man inte försvara Jakob på något sätt. Vaikka Raamattu sanookin, että Eesauta sinä vihasit ja Jaakobia rakastit. Fast det står i skriften att Esau har du hatat och Jakob har du älskat. Mutta Jumala on aina rakastanut katuvaisia. Men Gud har alltid älskat botfärdiga. Mutta katumattomat ovat hänen vihansa alla.
och obotfärdiga är under hans hat. Hän oli siis, niin kuin tässä sanotaan, hengellinen huora. Esau var, som det står här, en andlig hora. Tällaisella nimityksellä nimitetään tuota toisen vioissa valvomista. Med detta namn nämner man detta att man vakar för andras fel. Mutta en malta olla tässä myöskin muistelematta sitä, Men jag vill också komma ihåg det. mitä Raamattu lopuksi sanoo tästä Esausta. Vad skriften säger till slut om Esau. Vaikka hän 300 miehen kanssa oli menossa veljensä vastaan. Fast han med 300 män gick att möta sin broder Ja oli päättänyt tappaa hänet. och hade beslutat att döda Mutta honom. kun Jaakob saa oikein kiinni omista synneistään, Men då Jakob får fast sig från sina egna synder ja kun hän saa syntinsä anteeksi, och då han får sina synder förlåtna, niin silloin hänen mielensä myöskin muuttuu. då förändras också hans sinne. Ja hän lähettää jo ennakkoon veljellensä lahjoja. Och han sänder redan från förut Ja, gåvor åt sin ja broder tietysti myöskin tietoja, mitenkä hänen asiansa nyt ovat. och låter honom veta hur det ligger till med honom. Ja tämä oli se, joka särki myös Esaun sydämen. Och detta förkrossade även Esaus hjärta. Raamattu sanoi, että kun veljekset siellä erämaassa viimein kohtasivat toisensa, Det står i skriften att då bröderna mötte där i ödemarken, niin he itkien lankesivat toinen toisensa kaulaan. så står det att de omfamnade varandra gråtande. Ja tässä nähdään, miten ihmeelliset ovat Jumalan työt. Här visas det hur förunderliga Guds verk är. Ja me näemme sen joskus sellaisessa pienemmässä muodossa jo kristityssä kodissakin. I en mindre form ser man det redan i ett kristet hem Ja täällä kristittyjen keskuudessa. och här bland de kristna. Että kun tulee oikea synnin tunto, Att då man får rätt syndens kännedom, niin kuin se saattaa joskus tulla isälle tai äidille tai lapselle, som far eller mor eller barn kan få, että täytyy alkaa armoa kerjäämään ja kyselemään, että vieläkö minua voidaan tässä kristittynä pitää. att man måste börja tigga om nåd och fråga om man kan hålla mig som en kristen. Kuinka kaikki sydämet särkyvät ja tulee niin ihania ja lämpimiä hetkiä. Hur alla hjärtan förkrossas och det kommer så ljuvliga och härliga stunder Joita ei millään kuivilla käskyillä ja vaatimisilla saada. som man inte får till stånd med något torra eller krävande ord. Mutta se sydämen särkyminen ja nöyryys, jonka Jumala vaikuttaa, Men det hjärtats förkrosselse och ödmjukhet som Gud verkar, se on tarttuvaa. det är smittosamt. Tässä sitten puhutaan siitä Siinain vuoresta, missä laki annettiin. Här talar man sedan om Sinai berg där lagen gavs. Ja tärkeintä tässä on, kun tässä sanotaan, että te ette ole käyneet Siinain vuoren tykö. Och det viktigaste är det som det står här, att ni haven icke kommit på Sinai berg, Jonka voisimme sanoa myöskin niillä sanoilla. som vi även kunde yttra på med de orden. Te ette ole tulleet vaatimusten kristillisyyteen, Ni har inte kommit till kravens kristendom, jossa pantaisiin eteen vaatimukset, että sitten vasta sinä saat uskoa, kun sinä niin ja niin teet. där man skulle ställa sådana krav att då först får du tro då du först gör på det här sättet. Jossa te olette tulleet nyt sellaiseen kristillisyyteen, Utan ni har kommit till en sådan kristendom, jossa kaiken Jumalan sanan mukaan nyt sanotaan. där man i enlighet med allt Guds ord säger, Usko nyt itsesi armosta autuaksi sellaisena juuri kun olet. tro nu dig av nåden salig sådan du är. Se on sitten kokonaan eri asia, mitä tämä usko vaikuttaa. Det är sen helt en annan sak vad denna tro verkar. Eikä meidän tarvitse mennä Jumalan edelle, että joka kerta selittämään, mitä se vaikuttaa. Och vi behöver inte alltid gå förbi Gud och förklara vad det verkar. Kyllä se on parempi, kun jätämme jotakin Jumalallekin. Det är bättre om vi lämnar något för Gud också. Se on sillä tavalla kanssa, Det är även så, niin kuin sama Gunnar Jönsson joskus sanoi, som den samme Gunnar Jönsson en gång sa det, että jos me koko saarnan ajan puhumme siitä, minkälainen kristityn pitäisi olla, att om vi hela predikan talar om hur en kristen borde vara, miten hänen pitäisi elää ja mitä hän saa tehdä ja mitä ei saa tehdä. hur han borde leva, vad han får göra och vad han inte får göra. Ja sitten lopuksi sanoisimme, että uskokaa nyt kaikki armosta autuaksi itsenne. Och sedan till slut skulle säga att nå tro nu är alla av nåd saliga.
eli synnit anteeksi armosta. Alltså synderna förlåtna av Hän sanoi, että se on varsin ristiriitainen asia. sade han att det är liksom ganska stridig sak. Mutta se, että kun tämä usko ja armosta anteeksi uskominen kulkee edellä, Men då denna tro, och det att man tror dessa förlåtna av nåd, det går liksom före. ja mitä se sitten vaikuttaa sydämessä. Och vad det än verkar sen i hjärtat. Tässähän on puhuttu juuri niistä. Här har man ju talat just om detta. Kuinka se rauha Jumalan kanssa vaikuttaa rauhan ihmisten kanssa. Hur friden med Gud verkar frid med människor. Ja niin edelleen. Och så vidare. Mutta sitten kun tässä puhutaan, on ensiksi puhuttu tästä Siinain vuoren hirmuisuudesta. Och efter att man talat om Sinai bergs förskräcklighet talar man. Ja niin kuin se luonnossakin on, jo niin kuin Raamattu sanoo ja niin kuin monet olemme luonnossa nähneet. Som det Sinai berg är naturligen, som det står i skriften och som många av oss har naturligen också sett. Monta 100 kilometriä pitkä, korkea ja jylhä vuorijono. Flera 100 kilometer lång, högt bergskedja. Joka kuvaa juuri Jumalan lakia sellaisena, että ihmisen on mahdoton sitä täyttää. Som visar i liknelse Guds lag i sådan den är, att det är omöjligt för en människa att fullborda den. Mutta tämä vuori, mistä nyt aletaan puhumaan, nimittäin Siinain vuori, se on pieni kukkula Jerusalemissa. Men det berg som man nu börjar tala om, nämligen Sionsberg, det är en liten kulle i Jerusalem. Ja hän sanookin, te olette käyneet Sionin vuoren tykö ja elävän Jumalan kaupunkin, taivaallisen Jerusalemin ja monen tuhannen enkelen joukon tykö. Nej, I haven kommit till Sionsberg och den levande Gudens stad, det himmelska Jerusalem och till änglar i mångtusental. Yhteisen kokouksen ja esikoisten seurakunnan tykö, jotka taivaissa kirjoitetut ovat, ja Jumalan kaikkein tuomarin tykö ja täydellisten vanhuskasten henkien tykö. Till en högtidsskara och församling av förstfödda söner som är uppskrivna i himmelen, och till en domare som är allas Gud och till fullkomnade rättfärdiga andar. Tällä tavalla nyt kuvataan tätä meidän kristillisyyttämme. Så här visar man hur vår kristendom är. Tämä on ihana kuvaus. Det är en ljuvlig skildring. Raamatussa ei ole todella sanoja säästelty, kun on kuvattu Kristuksen seurakuntaa maan päällä. Man har inte sparat på ord då man i skriften talat om Guds Kristi församling här på jorden. Niin kauniina Jumala on sen nähnyt. Som så fager har Gud sett. Tähän sanassaan ilmoittaa sen sellaisessakin muodossa. Och i sitt ord uppenbarar han den även i en sådant väsen. Että se on niin kuin morsian, joka on kaunistettu hänen yljälleen. Att det är liksom en brud förskönad åt sin brudgum. Ei sunkaan hän näe sitä siksi sen tähden kauniiksi meidän ihmisten tähden. Han ser den inte vacker för oss, för vår människors skull. Jotka niin pahat ja vialliset olemme. Som är så usla och dåliga. Mutta siksi, että Kristuksen oppi ja oikea armojärjestys on hänen seurakunnassaan. Men därför att Kristus lära och hans nådesordning är i hans församling. Ja että ne syntiset seurakunnan jäsenet, ne ovat kuitenkin puhdistettu sovintoverellä. Och att dessa syndiga församlingsmedlemmar är rent vagna i hans försoningsblod. Hän jatkaakin tässä, että ja Uuden testamentin välimiehen Jeesuksen tykö ja sen priiskoitusveren tykö, joka parempia puhuu kuin Aabelin veri. Och till ett förbundsmedlare, Jesus, och till ett stänkelseblod som talar bättre än Abels blod. Siinä se nyt juuri on, että on se priiskoitusveri, joka puhuu parempaa kuin Aabelin veri. Ett stänkelseblod som talar bättre än Abels blod, där är det. Aabelin veri huutaa kostoa, mutta Kristuksen veri huutaa syntien anteeksi antamusta ja rauhaa. Abels blod ropar efter hämnd, men Kristus blod ropar efter syndernas förlåtelse och frid. Katsokaa, ettette häntä kiellä pois, joka puhuu. Sillä jos ei ne paeta saaneet, jotka kielsivät sen, joka maan päällä käskyn antoi, paljon vähemmin me, jos me sitä pyydämme karttaa, joka taivaasta puhuu. Sen till att de icke visen ifrån eder honom som talar. Ty om dessa icke kunde undfly, när de visade ifrån sig honom som här på jorden kungjorde Guds vilja, hur mycket mindre skulle då vi kunna det, om vi vänder oss ifrån honom som kungör sin vilja från himmelen. Tässä nyt sanotaan tämä hebrealaisille.
Här säger man nu detta åt hebreerna, jotka olivat kieltäneet Kristuksen veren pois jo monet. som redan många av dem hade förnekat bort Kristi blod. Mutta tämä sanotaan nyt tänä päivänä meille kaikille. Men detta sägs nu idag åt oss alla. Älkäämme koskaan kieltäkö sovintoveren voimaa. Låt oss aldrig någonsin förneka bort försoningsblodets kraft. Ja jos täällä olisi joku lankenut lapsi, Och skulle det här vara här något fallet barn, jo armosta pois lankenut, något som redan fallit bort från nåden, joka olet tuntenut, että sinun kotisi olisi täällä kristittyjen joukossa, som har känt att ditt hem skulle vara här bland de kristna. on paljon sellaisiakin lankenneita, Det finns många sådana fallna barn också, jotka ovat joutuneet ajattelemaan, että minkä tähden minun on pitänyt syntyä kristittyjen lapseksi. som har behövt tänka att varför i hela världen har jag måste vara ett barn i kristet hem. Ja kuulla lapsuudessani ja nuoruudessani tuota Jumalan sanaa. Och jag har varit tvungen att höra i min barndom detta Guds ord. Kun se on jättänyt sellaisen levottomuuden, että ei voi nauttia maailmasta ja synnistä niin kuin muut ihmiset. Det har lämnat en sådan orolighet att man inte kan njuta av världen och synden på samma sätt som andra människor. Mutta se on suuri armo, Men det är en stor nåd että se sovintoveren ääni on jäänyt sinne sydämeen. att detta försoningsblods röst har lämnats i hjärtat. Ja jos sellainen olisi tänne tänään tullut, Och skulle någon sådan ha kommit hit idag, niin erikoisesti juuri sinulle kuuluu tämä sana. så hör detta ord speciellt till dig. Älä kiellä pois sitä, joka sinun sydämessäsi puhuu. Förneka inte bort det som talar i ditt hjärta. Mutta varoitus on meille kaikille. Men det är en varning för oss alla. Kun oma vanhurskaus on tarjoamassa kaikenlaisia apuneuvoja, Då egenrättfärdigheten bjuder på allehanda hjälpmedel. että aina muistamme, että vain sovintoveren voima on, joka puhdistaa. Att vi alltid kommer ihåg att det är bara försoningsblodets kraft Niin kalpeita ja mitättömiä. och våra egna försök är så bleka som ingenting. Ja vain epäuskon hedelmiä. Och enbart frukter av otron. Sillä usko Jumalaan, anteeksi antavaa ja armahtavaa Jumalaan, horjuu juuri sen verran. Ty en tro på en förlåtande Gud vacklar just så pass. Kun ihminen alkaa kasvattelemaan jotakin tämän lunastuksen rinnalle, Då människan börjar odla på något i jämförelse med detta försoningsverk. hän sanoo vielä, että jonka ääni silloin maata järisti, mutta nyt hän lupaa, ja vielä minä nytkin kerran tahdon järistää, ei ainoastaan maata, mutta myös taivasta. Hans röst kom då jorden att beva, men nu har han lovat och sagt: ännu en gång ska jag komma, icke allenast jorden utan och himmelen att beva. Silloin kun laki annettiin, silloin maat järisivät ja kalliot halkesivat. Då lagen gavs, då bevade klipporna och de skall. Mutta nyt hän tahtoo järistää ei ainoastaan maata, Men nu vill han komma, inte enbart jorden att beva, mutta myös taivasta. utan även himmelen. Siinä hän järistää vieläkin maata, kun sellaiselle ihmiselle, joka ei ole koskaan saanut armoa uskoa. Där kommer han jorden att beva, då för en sådan människa som inte fått någonsin nåd att tro. Kun hänelle puhutaan Jumalan suurista töistä. Då man åt en sådan talar om Guds stora gärning. Ja kun sellaiselta ihmiseltä kysytään esimerkiksi näin, Då man frågar en sådan människa till exempel så här: vieläkö sinä voit kovettaa sinun sydämesi, vieläkö sinä voit kääntää itsesi pois? kan du förhärda ditt hjärta ännu? Kan du vända dig bort? Sinä, jonka tähden Jumalan poika on verensä ja henkensä antanut. Du, för vilken skull Guds son har gett sin ande och sitt liv. Mutta sitten tämä, että hän järistää myös taivasta. Men det, att han kommer även himmelen att leva. Tämä järistäminen tapahtuu Getsemaanesta ja Golgatalta. Detta bevande äger rum från Getsemane och Golgata. Sillä silloin, kun perustukset alkavat horjua, Ty då grunderna börjar vackla, jos teilläkin nuoret ihmiset, jos perustukset alkavat horjua, även ni unga människor, om era grunder börjar vackla, ja jos tuntuu, että mitä minä uskon, och om det känns så att vad är det jag tror, jos toinen sanoo toisella tavalla ja toinen toisella tavalla, om en säger så här och en annan så där, minä sanoisin teille yksinkertaisen neuvon. jag skulle ge ett enkelt råd. Rukoilkaa Jumalaa, että hän antaisi teidän käydä Getsemaneen ja Golgatalle.
Be till Gud att han skulle låta er ta ett besök till Getsemane och Golgata, että hän saisi järistää sydäntä. så att han skulle komma hjärtat att beva. Hänen kuolemansa ja kärsimisensä tuskalla, verensä vuodatuksella. Med hans döds och lidandes ångest, Ja saisi myös tuoda ylösnousemusvoimaa sydämelle. och skulle hämta eller uppståndelsens kraft. Se on yksinkertaisesti, että kristillisyydemme tulee rakennetuksi oikean perustuksen päälle. Det är enkelt att vår kristendom byggs på rätt grund. Mutta koska hän sanoo vielä kerran, tahtoo hän osoittaa, että ne järiseväiset pitää muutettama niin kuin sen, joka rakennettu on, että ne järisemättömät pysyisivät. Dessa ord ännu en gång giva till känna att de ting som kunna bäva skola eftersom de är skapade bliva förvandlade för att de ting som icke kunna bäva skola bliva beståndande. Nyt on siis tämän Jumalan sanan mukaan olemassa myös järisemättömät. Enligt detta Guds ord finns det även sådana ting som inte kan bäva. Ja se on tärkeä ja suuri kysymys, ketkä ovat ne järisemättömät kristityt? Och nu är det en viktig fråga, vilka kristna är nu de som inte kan bäva? En ainakaan osaa tähän asiaan sanoa muuta kuin sen, minkä olen kerran kuullut vanhan Kalle Luoman sanovan. Till den här saken kan jag inte säga något annat än det som jag en gång hört gamle Kalle Luoma säga. Järisemättömät kristityt ovat ne, jotka syntisenä uskovat. De kristna som inte kan bäva är de som tror som syndiga. Sillä niillä ei ole mitään muuta toivoa kuin Kristuksen vanhurskaus. Till de har inget annat hopp än Kristi rättfärdighet. Niillä ei ole mitään muuta puhdistusta kuin Herran Jeesuksen sovintoveri. De har ingen annan rengörelse än Kristi försoningsblod. Ja sen tähden ne, jotka tänäkin päivänä tässä rukoushuoneessa ovat omien syntiensä tuntemisessa. Och därför, idag, de som i detta bönhus känner till sina egna synder, Ne ovat järisemättömät kristityt. de är icke bävande. Mutta sitten jos on tullut sellaista matkalla, Men har det kommit något sådant på färden, että toisten synnit ja viat ovat tulleet raskaammaksi kuin omat, att någon annans synder har blivit tyngre än egna, ne ovat järiseväisiä. de är bävande. Ja sen tähden Jumalan sana tahtoo järistää Getsemanesta ja Golgatalta aina meitä. Och därför vill Guds ord få oss komma att bäva från Getsemane och Golgata. Ja niin kauan tämä kristillisyys on elävä ja se on Raamatun totuuden pohjalla. Så länge är vår kristendom levande och står på skriftens grund. Kun lopputulokseksi tulee se, Då man får det till slutsats että meillä ei ole mitään muuta mahdollisuutta att vi inte har någon annan möjlighet kuin Jumalan armo Kristuksessa. än Guds nåd i Kristus. Ja että emme yhtään ainoata askelta pääse eteenpäin ilman Jumalan armoa. Att vi inte kommer ett enda steg framåt utan Guds nåd. Ja siksi tälläkin kerralla tahdon julistaa sen korkean ja kalliin evankeliumin. Och därför vill jag förkunna det höga och dyrbara evangeliet även denna stund. Uskon nyt kaikki synnit anteeksi Herran Jeesuksen pyhässä nimessä ja kalliissa sovintoveressä. Tro nu alla synder förlåtna i Herrens Jesu namn och försoningsblod. Näillä todistuksilla aukeaa kerran myös paratiisin portit. Med dessa vittnen öppnas en gång paradisets port. Kaikki synnit anteeksi Herran Jeesuksen pyhässä nimessä, kalliissa sovintoveressä. Ole hyvässä turvassa. Siunattuna ja lohdutettuna. Paratiisin portit aukeavat sillekin, joka ehkä tällä hetkellä ajattelee, Paradisets portar öppnas även för den som kanske tänker nu. että minä olen kaikkein huonoin ja kaikkein kelvottomin. Jag är den allra sämsta och allra uslaste. Siksi juuri sellaiselle erikoisesti tahtoisin sanoa, älä epäile, vaan usko. Jag vill Kaikki säga just synnit för anteeksi sådana, Herran viva inte Jeesuksen pyhässä nimessä. Kalliissa ja viattomassa sovintoveressä. Saat olla hyvässä turvassa siunatun elokuun.